Mä en yleensä harrasta näissä MyRide-videoissa minkäänlaisia alkupuheita, mutta tämän videon osalta niin tuntuu, että on suorastaan velvollisuus tehdä sellainen. Koska nyt videon aiheena on suomalaisen autourheilun legenda. Enkä puhu ollenkaan tästä autosta, vaan Upi Pihlmanista, joka on jo yli 50 vuotta harrastanut autourheilua. Ja vielä se tapa, jolla hän sitä tekee, täysin herrasmiehenä, aina auttaa kaikkia muita ja on avulias, täysin pyyteetön. Ja se on jotain tosi hienoa ja toivoisin, että meistä kaikista tulee samanlaisia autoharrastajia. Nyt otetaan hattu päästä tämän suomalaisen autourheilulegendan äärellä ja mennään kuuntelemaan Upin tarinoita BMW 700-sesta. Tämän autohistoria lähtee mun 60-luvulta, kun menin 63 Hakaltoon, niin silloin kun kake alkoi tällä ajaa, niin mä en autoa en koskenut, mutta ei rengashommia. Yhden lähdön olen 68 ajanut tällä autolla. Silloin tuli se 2000 kakkanen ja mulla menikö mulla mäntärikki vai mitä siitä omasta autostani. Ja surkuttiin, että millä hemmetillä mä pääsen nyt varikolle. Ei ole kilpurikunnossa. Kake sanoi, että ajaa hänen autolla. Hän keskittyy siihen isoopemariin. Ja mä ajoin yhden lähdön Keimolassa tällä autolla. Olihan tää hyvän tuntunut verrattuna siihen mun romukasaan. Missäs tässä on päivänmäärä, tehtaan laskun päivänmäärä? 62, joo, loppuvuonna 62 tullut maahan. Rekisteröity kevään puolella 63. Tamperelainen kilpapolkupyöräilijä Paul Nyman ostanut tän uutena itselleen. Ajo sillä muutaman vuoden. Ja oliko se 64, kävi Hakautus vaihtamassa tän uuteen. Ja sitten tän osti Hakauton silloinen varaosapäällikkö Kauko Eriksson. Ja rakensi kilpurin tästä ja poisti rekisteristä. Mutta onneksi löytyi kaikki vanhat rekisteröiden jäljennökset, niin sai tuon rekisterinumeron tietää. Eka rekisterinumero ja se oli vapaana. Totta kai mä varasin sen heti tähän autoon. Niin kato, kun se tuli Hakautoon vaihdossa. Kake osti sen itselleen, teki siitä kilpurin, lähti ajaa rataa ja jäärataa. Ja 68 loppuvuonna Kake tuli se 2002 ton näköinen auto tuli Hakautua, millä Kake alkoi Hakauton kilpurilajaa kilpaa ja pisti tän lopulta myyntiin. Ja tamperilainen Niemisen Lexa osti tän ja ajoi sillä jäärataa ja asfalttia useamman vuoden. Se meni joku semmonen kuin Kalle Leppänen, kunhan se oli nimeltään, joka on viimeksi ajanut jonkun jääradan ja muuta. Ja pikkonen aukko historiassa. Tää päätyi Huhdenrafun automuseossa siellä Espoon kartanon navetassa. Niin tää oli siellä pitkän aikaa semmonen keltamusta väritys. Ja sit siellä oli huutokauppa. Ne myi vanhoja autoja pois sieltä ja oli huutokauppa. Ja Isomäen Jouko meni sinne ostaa. Ja ne katsoi luettelosta, aha, se tulee 2 tunnin päästä myyntiin vasta. Ne meni kahville. Ja sillä aikaa tää oli huutokaupas. Ja Kauniaisten Optiikan Eero Pesonen osti tän, huusi itelleen. Isomäen Jouko oli erittäin katkera ja yritti metsästää, niin se ei ollut mistään hinnasta myytävänä enää sieltä Pesoselta. Kunnes meni usein muutamia vuosia, niin yksi Rainingon Jaska Turusta, kauhean jätkä puhumaan, niin se sai puhuttua tämän auton lopulta itselleen sieltä. Ja saman tien soittaa Isomäen Joukolle, että nyt se on täällä. Ja siinä kohtaa mä tulin kuvioihin mukaan. Tämä oli helvetin huonossa kunnossa. Kato, seissyt lumihangessa monet vuodet siellä ja sitten kun Isomäen Jouko sai sen, tai Rainingon Jaska sai ja sitä kautta Isomäen Joukolle ja minä kimppuun, niin oli siinä vähän töitä. Sieltä puuttu lattiat oli mätäntynyt, toisesta helmakotelosta ei niinku mitään jäljellä. Helmakotelo kato, niin ei löytynyt helmakoteloita, kynnyskoteloita, niin toisen kynnyskotelon tunkinkorva on tuossa alla on tunkinkorvat, niin tunkinkorvan vieressä oli pikkasen ehjää peltiä, niin mä lattarausta vähän sen siihen, kato mallin, minkä mallinen on, ja sitten katselin, että mitä on, niin yksi jauhesammutin oli melkein saman pyöreä. Niin pellistä, suorasta pellistä aloin hakkaa sen jauhesammuttimen ympärillä, vääntää noita kynnyskoteloita. Ja etuluukku on jostain Tampereen Kangasalalta. Kangasalalla se Lindstedtin Ahti, kans varsinainen autokeräilijä, niin se oli ostanut
jostakin, oliko se hakautu vanhaan varastoon sitten, niin siellä oli kymmenkunta noita etuluukkuja. Niin sieltä hain yhden etuluukun, siis uusia, mutta kauan seisseet kylmässä varastossa. Ja Kakevainaa maalautti joskus tuon raidan ja sitten kun tätä alettiin maalaamaan ja suunnittelee, niin yritettiin hioa katosta jostakin tämä puhtaaksi, että näkisi millaiset raidat on. Ja mennettiin, että onko se BMW, tämä on haalistunut merkki, niin onko se BMWn sininen vai Suomen lipun sininen vai mikä. Mutta kumminkin päädyttiin, että uusi BMW-merkki ja BMWn sininen. Snapit maalasi sitten tuon raidan ja vanhojen valokuvien mukaan katseltiin, että tollainen se oli. Ja nämä, mä en ihan tiedä, tehdasuudet, siis BMW-varaosa etulokasuojat, vaaranta hoiti ne jostakin, eikä paljastanut ihan tarkkaan, eikä paljastanut sitä, että mitä ne maksoi. Ja ne oli siis 60-luvun niin kuin niin, pirun painavat, siis kunnon paksua peltiä. Joo, joo. Tässä puuttuu verhoilu, kun radalla piti ottaa, mulla oli verhoilu tähän, mutta radalla piti ottaa pois, se on palavaa ainetta. Siinä on bensatankki. Tämä on ihan vakio bensatankki, muistaakseni, olko 38, en muista. Täällä ei ole puhallinta. Täällähän on semmoinen puhallin tuolla takana ja pakoputken ympäri lämmönvaihtimet ja siitä tulee, ton näköiset putket tuli siitä tonne. Tuolla on toi, niin kuin kypärän alla, se on tyhjä tila vaihdelaatikon yläpuolella, niin siellä Suomessa sanottiin semmoinen lämpöpuhallin. Joo. Ja pakoputkin päältä tuli lämmin ilmaa ja se puhalsi tänne. Mutta täältähän on ne kaikki pois ja tää kai sitten raitisilmaa tulee ja tuolla on nappi sisällä, että sen saa kiinni ja auki. Joo. Mutta totta kai se piti olla auki, jos vähän ajaa kilpaa, niin hikihan siellä tulee. Niin. Ja kun ei täällä talvella ajeta. Kilpailun varten piti tietenkin laittaa 6 pisteen oikeiset kilpavyöt, hyväksytyt kilpavyöt, että sai ajettua sen yhden kisan ainakin. Ja sitten näihin oli lisätty kierroslukumittari, tai kakelisasi tähän, automarttineissa oli toi kierroslukumittari. Tää on niinku rekisteriotteessa 2+2, eli väliaikaisesti saa kuljettaa 2 matkustajaa takapenkillä. Apartin putket oli tollaset. Siellä ei ollut niitä lämmönvaihtimia, vaan ne teki mutkat tuolla ja Apartin valmistamat putket, mistä tuli 4 pilliä ulos. Ja muistini mukaan, valokuvien mukaan, mä valmistin tähän sellaiset. Automarttin on sellainen virityspaja Saksassa, mitä kaikkea ne teki. Niillä oli ihan omavalmisteisia autoja, mutta ne alkoi virittää bemareita. Tämän kato, tässä on sen lisäksi tullut moottoripyörään nähden, niin tuohon on tullut flekti. Tuohon on tullut flekti ja sitten nämä suojapellit tuohon päälle, että se, kun auton alta tähän ei olisi tullut kunnolla jäähdytysilmaa. Sitten tässä on just samanlaiset kaasarit kuin automarttinissa, missä oli. Normaalisti tässä tulee ilmanputsarit, letkut ja ilmanputsarit tossa, mutta kilpureissa on pelkät trumpetit. Karvan alle 700 kuutioa. Olikohan se 670 kiloa? Kun 2 kärjet on tuolla ja sytyttää molemmissa tulpissa yhtä aikaa. Hakkaisi hanskaa vesisaaviin, semmonen päpätys käy kuin tää käy. Helmetin hyvä ajaa! Matalalla kato, aika leveä akseliväli. On kato tehoilija. 45 alun perin, mutta sportissa taisi olla 55. Mutta sitten kun niitä oikein viritti, niin sai niihin vissiin 60 hevosvoimaa tai jotain. Tähän on luokiteltu, kato silloinhan se oli tarkka, niin tähän on luokiteltu 13-tummaset alumiinivanteet, mutta niitä on vain 1 ollut Suomessa. Ja ne olisi mustaraitaiset, mikä meni Virtasen Lexalle sitten lopulta, millä Tannisen Pepe ajoi kilpaa alun perin. Rumpujarrut ympäri. Eihän 50-luvun lopulla, 60-luvun vielä levyjarruja ollut tällaisissa autoissa. Tällaiset vanhat racingit. Nämäkin löytyi sitten tuolta Turusta, Rengasturusta, Rantasen Markot, vanhat racingit. Just sellaiset aikakauden renkaat ja kadetin vanteet. Nekin löytyi Turusta ihan toiselta kaverilta. Niitä oli kuulemma paljon siellä, mutta ei se antanut mulle kuin 8 vannetta.